Maailman kauniin naisen isä Uduo-Uei uduo, -Away. uduo asettama kauniin naisen standardi. Kauniin naisen standardissa on 33 ehtoa. Nainen, joka täyttää kaikki ehdot, on kaunis nainen. 1. Pituus on välillä 1,64 metriä ja 1,7 metriä. 2. Paino on välillä 50 kiloa ja 60 kiloa. 3. Rintojen koko on välillä si ja i. 4. Korvan ja kasvojen välinen kulma on välillä 170 astetta ja 175 astetta. 5. Leuan kahden puolen välinen kulma on välillä 100 astetta ja 115 astetta. 6. Kasvoissa muolin koko on välillä 0 mm ja 0,5 mm. 7. Silmän leveys on välillä 1 cm ja 1,1 cm. 8. Silmän yläpäässä ei ole koveralinjaa yli 3 mm. 9. Etäisyys silmän yläpäästä kulmakarvoon on välillä 1 mm ja 2 mm suurempi kuin silmän leveys. 10. Kulmakarvo kallistuu ylöspäin välillä 5 astetta ja 10 astetta. 11. Kahden silmän välinen etäisyys on välillä 3 mm ja 6 mm suurempi kuin yhden silmän pituus. 12. Nenän leveys on välillä 3 mm ja 6 mm suurempi kuin yhden silmän pituus. 13. Sun leveys on välillä 0 mm ja 5 mm pienempi kuin kahden iiriksen välinen etäisyys. 14. alahuulten paksuus on välillä 0 mm ja 1 mm suurempi kuin silmän leveys. 15. ylähuuli on välillä 1 mm ja 3 mm ohuempi kuin alahuuli. 16. Nenäosan alapään ja ylähuulen yläosan välinen pystyssuuntainen etäisyys on välillä 1 mm ja 2 mm suurempi kuin alahuulen paksuus. 17. Etäisyys alahuulen alapäästä leuan alaosaan on välillä 2 mm ja 5 mm pienempi kuin etäisyys alahuulen alapäästä nenän alaosaan. 18. Silmän alapään ja nenän alapään välinen pystyssuuntainen etäisyys on välillä 0 mm ja 5 mm pienempi kuin pystyssuuntainen etäisyys ylähuulen yläosan ja leuan alaosan välillä. 19. Hiusrajan yläpään ja kulmakarvan yläpään välinen pystyssuuntainen etäisyys on välillä 0 mm ja 5 mm pienempi kuin Silmän yläpään ja nenän alaosan välinen pystysuuntainen etäisyys 20 otsa kallistuu taaksepäin välillä 15 astetta ja 20 astetta 21 silmä on välillä 6 mm ja 1,2 cm otsaan takana 22 Silmän yläpäässä olevan vaakaviivan ja nenän risteys on välillä 0 mm ja 2 mm otsaan takana. 23 Silmän alapäässä olevan vaakaviivan ja nenän risteys on välillä 2 mm ja 4 mm otsaan edessä. 24 Leuka työntyy eteenpäin välillä 1 mm ja 2 mm. 25. Leuka on välillä 0 mm ja 2 mm otsaan takana. 26. alahuuli on välillä 4 mm ja 6 mm leuan edessä. 27. ylähuuli on välillä 2 mm ja 4 mm alahuulan edessä. 28. Suu kallistuu eteenpäin välillä 10 astetta ja 15 astetta. 29. Nenän ja suun välinen kulma on välillä 90 astetta ja 95 astetta. 30. Nenä on välillä 1,3 senttimetriä ja 1,6 senttimetriä suun edessä. 31, kun nauraa, altistuneessa osassa ei ole ikennet hampaan yläpään yläpuolella. 32, kun nauraa, altistuneiden hampaiden välinen väli on välillä 0 mm ja 0,5 mm. 33, kun nauraa, altistuvat hampaat on järjestetty siististi.